Korvatunturinmaan osuuskunta on syntynyt 1998 ja syntyi siitä tarpeesta, että oli paljon työttömiä ihmisiä, myöskin poromiehiä oli työttömänä osan vuotta, koska porojen määrä oli sen verran pieni, että ei työllistynyt ympäri vuoden niiden kanssa. Ja täällä perustettiin täällä Savukoskella semmoinen osuuskuntakurssi, työvoimahallinto piti sen kurssin ja samaan liittoon sitten tämän kurssin puitteissa syntyi Korvatunturinmaan osuuskunta. Osuuskunnan tärkeimmät tuotteet on Lapin jängänkastike ja karpalokastike, mustikkakastike ja puolukkakastike. Ja sitten on vielä mehut näistä kaikista tuotteista. Ja sitten myös poronliha, paikallinen poronliha näyttelee aika isoa osuutta, mutta mustikka tai nämä luonnon metsämarjat ovat se tärkein tuoteryhmä. Lapin jängänkastike sopii erittäin hyvin semmoisenaan nautittuna, vaikka veteen sekoittaa, sitä voi tehdä äkkiä pienen nektarin. Sitten voi laittaa jälkiruokiin joku maustamaton jukurtti tai viili. Siitä saa äkkiä hillaviilin tai hillajukurtin. Myös leivonnassa sinne kakun väliin saapi siemenetöntä hillakastiketta ja jopa puuron joukkoon. Ihan mielikuvitusrajana. Ja leipäjuusto, Lapin leipäjuusto, meinasin tärkeimmän unohtaa, on erittäin hyviä yhteistyökumppaneita siltä saralta, että hillakastiketta vähän joukkoa ja kermavaahtoa ja Lapin leipäjuustoa jopa lähtee, samoin kuin lätyt. Idea näihin marjakastikkeisiin tuli siitä, että yleensähän Lapissa on hyvin paljon tehty hilloiksi kaikki, mutta meillä tuli semmoinen ajatus, että mitä jos me tehdään hieman poikkeava tuote, että hilloja ja puolukkahilloja, karpalohilloja, niitä on kaikilla, mutta tehdään pikkusen erilainen tuote, niin se ei joudu niin kovan kilpailun kohteeksi, mutta kuitenkin toimii samalla lailla kuin joku hillo. Luonnontuotealan yrittäjältä vaaditaan varmasti semmoista positiivista hulluutta ja täytyy vaan olla kauhean avoin kaikille vaikutteille mitä tulee, mutta kuitenkin suodattaa kaikki. Että ei muuta kuin tsemppiä vaan.